Tšerkessian kansanmurha on eräs unohdetuista kansanmurhista. Sitä ei täällä lännessä juuri muisteta, eikä sitä tuolla itänaapurin puolella juurikaan haluta muistella. Kansanmurha on kuitenkin jopa 1800-luvun tapahtumien mittapuulla poikkeuksellisen verinen ja raaka, ja tässä esityksessä käynkin hiukan läpi, mistä tässä oli oikein kyse. Mikä tämä Tšerkessian kansanmurha, joka on suurelta osin historian hämäriin jo vaipunut, niin mistä siinä oli oikein kyse? Kansanmurhien synkessä historiassa Tšerkessian kansanmurha on itse asiassa yksi pahimmista. Mutta siitä on kulunut sillä tavalla aikaa ja se tapahtui Euroopan rajojen ulkopuolella tai ainakin rajamailla, että se on ollut helppokin unohtaa ja tuolla itänaapurin puolella sitä ei ole haluttukaan muistella ja onpa jopa täysin kyseenalaistettukin, ettei muista kansanmurhaa ole koskaan tapahtunut. Siinä mielessä itse asiassa kun historia katsoo, niin tämä Tšerkessian kansanmurha rinnastuu monella tavalla armeenialaisten ja assyrialaisten kansanmurhiin, jotka osapuoli, joka on ollut siinä toimeenpanevana voimana, kyseenalaista ja kiistää koko tapahtuman. Mutta itse asiassa kun katsotaan, niin voisi sanoa, että Armenian kansanmurhan kiistämiseen on huomattavasti vahvemmat perustelut kuin tähän Tšerkessian kansanmurhan kiistämiseen. Oli miten oli, kyseessä on verrattain hyvin dokumentoitu tapahtuma, jonka vaikutukset on kutakuinkin tiedossa, ja ne olivat katastrofaaliset. Tšerkesseistä vähintäänkin noin 95%, mahdollisesti 97% murhattiin, pakeniin tai ajettiin maanpakoon kotiseudulta. Tšerkessiä käytännössä siis tyhjennettiin asutuksesta tämän tapahtuman myötä. Kuolleita oli vähintään noin 1,5 miljoonaa tällaisina akateemisina konservatiivisina arvioina esitettynä, mutta on jopa mahdollista, että puhumme noin 2 miljoonasta. Absoluuttisina uhrien määrinä laskettunakin kyseessä on yksi näistä suurista kansanmurhista. Kolonialismi ja imperialismi historiassa pitkin ja poikin on pienille kansoille tapahtuneita aivan järkyttäviä tragedioita, mutta kun me puhumme tšerkesseistä, niin me puhumme miljoonien ihmisten kansasta, jota tällainen kohtalo kohtasi. Venäläiset levittäytyivät Kaukasuksen suunnalle 1700-luvulla ja Tšerkessian sota alkoi vuonna 1763 ja se jatkui vuoteen 1864. Sitä siis käytiin 101 vuotta. Se oli Venäjän historia ja Kaukasuksen historian itse asiassa pisin sota, joskin rehellisyydessä nimissä on sanottava se, että 101 vuotta sotaa nyt ei aivan 101 vuotta taukoamatonta sotaa tarkoittanut, mutta kyseessä oli siis sota, jota mikään rauha ei katkaissut, ja ainakin matalan intensiteetin taistelut olivat käytännössä jatkuvia. Ja se oli hyvin raakaa sotaa, jossa käytiin etnisen puhdistuksen keinoja kansanmurhaomaisesti jo ennen tätä varsinaista Tšerkessian kansanmurhaa. Voisi sanoa, että itse asiassa tämä Tšerkessian kansanmurha, kuten moni muukin kansanmurha historiassa, niin oli tällaisen historiallisen kehityskulun valitettava huipentuma. Ei mikään anomalia, vaan loppuhuipennus, mikä tapahtui sitten tällaisen systemaattisen politiikan myötä. Ja itse asiassa näin se oli Venäjänkin kanssa. Tämä Venäjän valloitussota Kaukasuksella yleisesti ei ollut mitään erityisen humaania, mutta tšerkessit kansana, joka taisteli ankarasti vihollista vastaan ja ei suostunut alistumaan keisarikunnan komentoon, sitä kohtasi sitten aivan erityinen viha. Ja vaikka Grigori Žas ei palvellutkaan tässä Kaukasuksen sotien loppuvaiheessa ja silloin enää sotilaana, kun Tšerkessian kansanmurha varsinaisesti toimeenpantiin, niin hän oli merkittävässä roolissa ja henkilö
jonka vaikutus näkyy voimakkaasti siinä, kuinka Kaukasuksella soditaan. Hän soti siellä vuosina 1830-1842. Hän oli pitkän linjan keisarillisen armeijan sotilas, joka oli kunnostautunut oikeastaan kaikissa näissä aikakautensa sodissa, ja hän oli aloittanut asepalveluksensa jo alle 20-vuotiaana nuorukaisena. Grigori Zas Kaukasuksella hänet tunnetaan Tšerkessien ja muutaman muun kansan keskuudessa nimellä Shaitan, saatana tai itse perkele, sillä hän oli hyvin julma sotilasjohtaja, jonka aikakaudella nimenomaan ryhdyttiin sitten Tšerkessejä vastaan sotimaan systemaattisesti keinoilla, joihin kuului siviiliasutuksen hävittäminen ja tuhoaminen, maatalouden edellytysten tuhoaminen sekä systemaattinen ihmisten hävitys. Tilalle sitten tuotiin venäläisiä kolonialisteja. Tällaiset raat valloitussodat olivat kyllä alkaneet jo aikaisemmin, mutta Grigori Zasin komennolla tällaisesta toiminnasta tuli oikeastaan niin kuin työkalu, jolla sitä aluetta sitten otettiin haltuun. Ja Zas oli monella tavalla hyvin tyypillinen 1800-luvun eurooppalainen sotilasjohtaja, joka ei eurooppalaisia vastaan sitten sotii. Hänen omien sanojensa mukaan nämä tserkessit olivat ali-ihmissaastaa, raakalaisia tai eurooppalaisia venäläisiä nähden alempirotuisia. Hän keräsi tällaisia näytteitä sitten ja lähetti Berliiniin tutkittavaksi näitä tserkessien päitä, ja oli tunnettu myös siitä, että itse hän myöskin keräsi ruumiinosia ja päitä ja määräsi murhautettavaksi siviilejä ja jopa antautuneitakin vastustajia. Zasin johdolla Venäjä kävi 1800-luvun alkupuoliskolla jo raakaa ja epäinhimillistä sotaa, mikä raisti tätä sodankäyntiä ylipäätään molempiin suuntiin. Tšerkessit vastasivat myös veritöihin veritöillä, joissa sitten myöskin kohteena olivat nämä venäläiset kolonialistit, joita sitten pyrki asettumaan sinne, minne sitten Venäjän valta levisi. Mutta vaikka tšerkessit taistelivatkin urheasti, niin tämä urheuden hinta oli heille hirveä, ja määrätietoinen vastarinta sitten johti siihen, että keisarikunta entistä määrätietoisemmin pyrki alueita ottamaan valtaan. Ja kun yhteenotossa osapuolina olivat kuitenkin verrattain pieni vuoristokansa tai kansojen joukko ja suurvalta, niin eihän siinä pitkän aikavälin tapahtumakululla mitään erityistä yllättävyyttä ollut. Mutta huomioarvoissa on se, että kun siinä vaiheessa, kun 1700-luvulla venäläiset etenivät sitten näille Tšerkessien alueelle ja sota syttyi, niin ei ollut olemassa mitään Tšerkessian valtiota. Oli tällaisia heimoja ja pikkukansoja ja alueita, jotka olivat tosiasiallisesti itsenäisiä ja vaihtelevassa suhteessa järjestäytyneempiin valtioihin, mutta ei ollut mitään yhtenäistä valtakuntaa. Mutta sota Venäjää vastaan toi yhteen nämä tšerkessit, jotka olivat aikaisemmin olleet hajanaisia, ja syntyi tällainen heimokonfederaatio, joka kykeni taistelemaan yhdessä. Ja tämä oli itse asiassa yksi syistä, miksi tämä valloitus oli niin veristä, että tšerkessit pystyivät hylkäämään nämä perinteiset riitansa ja yhdistymään sitten. Samalla sitten, kun tätä venäläisvastaista vastarintaa sitten nämä tšerkessit tosiasiallisesti johtivat, tsetsenit olivat toinen ryhmä, jotka taistelivat ankarasti, niin menestys venäläisiä vastaan toi sitten tukijoita muualta, kun esimerkiksi venäläiset sitten valloittivat idemmiltä alueelta sitten nykyisen Ingushetia ja Dagestanin alueet, jotka vietiin Iranilta, niin sieltä sitten virtasi sitten taistelijoita näiden tšerkessien riveihin taistelemaan sitten venäläisiä vastaan toisaalla. Venäjä myöskin sen valtahan esimerkiksi Puolassa oli melkoista sortovaltaa, niin Venäjän asevoimista pakeni sitten puolalaisia sotilaita, joista monet liittyivät tšerkesseihin, ja puolalaisia vapaaehtoisia riittyi siinä määrin sitten muualtakin tšerkessien rinnalle sotimaan, että siellä oli ihan puolalaisia yksiköitäkin taistelemassa sitten venäläisiä vastaan. Eli tämä sota, vaikka se oli ennen kaikkea tšerkessien ja Venäjän välinen sota, niin siihen sitten sekaantuvat sitten muut Kaukasuksen alueelta kansoja, jotka taistelivat venäläisiä vastaan ja halusivat jatkaa
venäläisten vastaista taistelua, näistä tulleita liittyi Tserkessian joukkoihin ja samalla sitten myöskin Euroopan suunnalta tuli väkeä. Tserkessian tapahtumat eivät myöskään tapahtuneet sillä tavalla eristyksissä, etteikö maailma olisi asioista tiennyt. Tieto kyllä kulki Eurooppaan ja osaltaan nämä tapahtumat kytkeytyvät sitten laajempaan suurvaltapolitiikkaan. Kuitenkin Venäjän valloitussota eteni Kaukasuksella melko lailla vääjäämättömästi. Alueita, nykyisen Georgian ja Armenian alueita liitettiin, Iranilta ja Turkilta valloitettiin alueita. Ja loppujen lopuksi sitten sodassa kävi sillä tavalla, että viimeinen alue vuosisadan puolenvälin jälkeen tultaessa 1860-luvulle, jossa laajaa organisoitua vastarintaa tapahtui, oli nimenomaan Tserkessia. Toki venäläisvastaista matala-intensiteetin sissisotaa tapahtui muualla ja kolonialisteja vastaan hyökättiin yllättävänkin pohjoisessa, mutta tällainen systemaattinen vastarinta oli sitten viimeinen pesäke nämä Tserkessien hallussa olevat alueet. Ja niinpä keisarikunnan huomio kiinnittyi sitten sinne. Tässä näemme sitten nämä alueet Kaukasuksella, kuinka se Venäjän valta sinne hiipii. Tuossa näemme noilla salmiakkikuvioilla pohjoisempana, siellä on nämä varhaiset venäläiset tukikohdat ja linnoitukset, hyvin usein kasakkalinnoituksia, mistä sitten se homma alkaa. Ja sitten alkaa tämä valloitussota, ja keltaisella olevat on alueita, jotka on valloitettu Katsar-dynastian Persialta eli Iranilta, useammassakin vaiheessa näitä vietiin sitten, ja punaiset sitten Ottomanin valtakunnalta. Ja näemme, kuinka venäläiset työntyvät aika nopeastikin tuonne itäisen Kaukasuksen alueelle, mutta sitten tuo Mustanmeren rannikon itälaita, siellä näkyy tämä 1864 valloitus, siellä suurin piirtein sijaitsee tämä Sotsin kaupunkikin tänä päivänä, jonka seudulla sitten nämä viimeiset taistelut käydään. Tserkessian alueet sitten valloitetaan. Mutta tässä näemme tämän venäläisen valloituksen. Venäjähän on vähän sillä läntisessä mielessä tämä unohdettu kolonialistinen imperiumi. Sehän alkaa aivan samaan tapaan levittäytymään uusille alueille 1400-luvulta alkaen, saavuttaa Tyynenmeren idässä 1600-luvulla, aivan samalla tavalla kuin Espanja ja Portugali kakkosaallossa, sitten Englanti, Ranska ja kumppanit. Venäjä tekee näitä laajoja valloituksia. Se on se viimeinen eurooppalainen kolonialistinen imperiumi, joka ei ole kohdannut dekolonisaatiota. Ja Kaukasuksella me näemme hyvin samanlaista valloitussotaa kuin mitä sitten esimerkiksi Uudessa maailmassa tapahtui, jossa sitten kohdistuu alkuperäisväestöön huomattavan raakoja toimenpiteitä. Eli tämä Venäjän valloitussota tuolla ei ole mikään taaskaan anomalia ja että todeta, että sellaisia ne venäläiset ovat, vaan että tätähän se oli tämä eurooppalaisten suurvaltojen eteneminen. Se, että venäläiset ryhtyvät sitten tällaisen systemaattisen kansanmurhaan ja kuinka siihen päädytään, niin se tekee siitä hiukan erikoisen. Mutta palataanpa siis sitten tähän näin, kuinka valloitussota sitten oikein etenee. Venäläisten välinen sota tai sotien sarja, siinä nähtiin monia vaiheita, mutta loppujen lopuksi kehitys oli kuitenkin armotonta. Vähältä venäläiset valloittivat uusia ja uusia alueita, pakottivat tserkessit pakenemaan, murhasivat ja hävittivät kaikki, mitkä eivät ymmärtäneet tai pystyneet poistumaan paikalta, ja vähältä tserkessien hallussa olleet alueet kutistuivat ja olivat yhä syrjäisempiä ja vaikeammin puolustettavia. Tämä sota myöskin veti kansainvälistä huomiota. Venäjän armeijasta paineita puolalaisia esimerkiksi liittyi tserkessien rinnalle. Samoin sitten näitä Kaukasuksen muitakin kansoja, jotka olivat joutuneet venäläisten valtaan, liittyi myöskin sitten tserkessien rinnalle. Ingusseja tuli idempää, tsetseenejä ja koko joukko muitakin kansoja oli sellaisia, joiden jäseniä sitten liittyi näihin
viimeisiin Venäjää laajasti vastustaneisiin joukkoihin. Mutta taistelu oli epätoivoista ja tappio oli melko lailla lopulta vääjäämätöntä. 1850-luvulle tultaessa sitten tserkessit tekivät viimeisen tällaisen laajan vastahyökkäyksen, joka onnistui vuoteen 1854 mennessä valloittamaan joitakin menetettyjä alueita takaisin, mutta pitkittyneessä taistelussa sitten venäläiset pystyivät työntämään tserkessit pois ja ottamaan alueita hallintaansa. Venäjällä myöskin keskusteltiin siitä, että miten tämä Kaukasuksen tilanne saataisiin oikein rauhoitettua, ja venäläinen sotahistorioitsija ja myöskin sotaministeri Dmitri Miljutin oli yksi näistä, jotka totesivat, että kyse ei ole siitä, että oltaisiin valloittamassa tserkessien maat, vaan kyse on siitä, että tserkessit hävitetään. Tällaisille ajatuksille 1850-luvulla oli Venäjällä kasvavaa kannatusta, koska sota oli ollut molemmin puolin raakaa ja haluttiin sitten rauhoittaa tämä Kaukasus pysyvästi. Myöskin tsetseenit olivat taistelleet ankarasti, mutta aivan vastaavaa ei sitten heidän osaltaan kuitenkaan ollut. Mutta nimenomaan tämä tserkessien haluttomuus antautua, haluttomuus tunnustaa Venäjän ylivalta, jatkuva vastarinta ja taisteleminen saa aikaan sen ajatuksen siitä, että tserkessi-kysymys on kerta kaikkiaan ratkaistava. No, mitä siinä sitten käy? No kuitenkin tserkessien vastarinta, laaja vastarinta alkaa sortumaan ja 1859 sitten jo osa näistä tserkessiheimoista sitten niin pyytää rauhaa ja armoa ja alistuu sitten tsaarin valtaan. Ja tästä alkaa sitten kehityskulku näiden ensimmäisten heimojen myötä, että se vastarinta laajassa mittakaavassa alkaa romahtamaan, kun heimo toisessa perään sitten antautuu. Mutta mitä sitten tapahtuu? No, venäläiset tuovat sitten Tserkessian alueelle lisää joukkoja ja vuoteen 1860 mennessä sitten kymmeniä tuhansia sotilaita on Tserkessien alueella. Siihen mennessä tosiaan viimeiset suuret armeijat on lyöty, vastarinta kyllä paikoin jatkuu, mutta tserkessit alkavat olla lyötyjä ja pääosa on luopunut taistelusta. Mutta tämä ei kuitenkaan lopeta venäläisten toimintoja, vaan Venäjän armeija jatkaa sitten tällaista tosiasiallista hävityssodankäyntiä, kyliä hävitetään, miehiä tapetaan, naisia raiskataan, verityöt jatkuvat, vaikka tserkessien laaja vastarinta on murrettu. Tserkessit eivät enää kykene laajamittaiseen vastarintaan, vaikkakin sissisota paikoin jatkuu. Viimeiset alueet, mitä tserkesseillä on hallussa, ovat vuoristossa ja sitten toisaalta nykyisen Sotsin kaupungin ympäristössä. Sotsissa perustetaan Tserkessien parlamentti vuonna 1861 ja tämä lähettää sitten avunpyynnön Eurooppaan. Tserkessien parlamentti käynnistää myöskin neuvottelut Venäjän keisari Aleksanteri toisen kanssa ja näissä neuvotteluissa sitten syyskuussa 1861 saavutetaan rauha ja siinä sitten tserkessit toteavat, että he hyväksyvät sen, että heistä tulee Venäjän alamaisia. Keisari Aleksanteri II kuitenkin hänen suunnitelmansa sitten muuttuvat, nimittäin Aleksanterin kenraalit ovat sitä mieltä, että tämä tserkessikysymys pitää ratkaista ehdottomasti. Ei ole riittävää se, että Tserkessian alue liitetään Venäjään, vaan että tästä kansasta, joka on niin paljon verenvuodatusta ja hankaluutta aiheuttanut ja taistellut niin pitkään Venäjää vastaan, että nämä ihmiset täytyy hävittää tai pakottaa muuttamaan Ottomanin valtakuntaan ja muille vieraille maille. Tätä Venäjän ja Tserkessien solmimaa aselepoa tosiaan seuraa hetken aikaa tilanne, mikä jollakin tavalla rauhoittuu, mutta Kaukasuksen alueella sitten kuitenkin on
on sitten näitä venäläisiä sotajoukkoja, ja itse asiassa tämä rauha ei sitten näiden venäläisten hävitysretkiä ja muuta tosiasiallisesti lopeta, ja kun sitten tämä toimeenpano annetaan, tai toimeenpanomääräys annetaan, niin Venäjän sotavoimille annetaan tehtäväksi sitten hoitaa homma niin, että kaikki tserkessit, jotka eivät poistu alueelta, surmataan. Tserkesseille annetaan kuukausi aikaa. Huhtikuussa 1864 tserkessit sitten vetoavat Britteihin ja lähettävät kirjeen kuningatar Victorialle. Se toimitetaan Istanbulissa olevalle Britannian lähettiläälle, joka toimittaa sen puolestaan Lontooseen. Britannian valtiolle, kansalle ja kuningatar Victorialle osoitetussa kirjeessä tserkessit pyytävät apua ja suojelusta ja pyytävät brittejä toimimaan välittäjinä, sillä heidän kansansa olemassaolo esi-isiensä mailla on uhattuna. Kirjeessä he kertovat siitä, kuinka venäläiset ovat 80 vuoden ajan pyrkineet laittomasti valloittamaan ja alistamaan maita, jotka ovat iät ja ajat kuuluneet tserkesseille, ja kertovat, kuinka heidän kansansa mukaan lukien naisia, lapsia ja vanhuksia on surmattu kuin lampaita. Kyseessä on epätoivoinen avunpyyntö, jossa he pyytävät suojelusta valtiolta, jonka tietävät olevan niin mahtavaa, että se tällaiseen voisi puuttua. Ja on myös muistettava, että 1800-luvullahan Britanniahan on toiminut monilla alueilla sillä tavalla, että se on pyrkinyt edistämään vähemmistöjen oikeuksia ja suojelemaan esimerkiksi islamilaisilla alueilla muslimiväestöä ja niin edelleen. Anteeksi, tietysti siis kristittyjä vähemmistöjä muslimialueella. Tserkessit olivat muslimeita, ja siinä vaiheessa, kun tuo kirje lähetettiin Englantiin, niin itse asiassa heidän viimeinen armeijansa oli jo lyöty, ja kaikki tserkessien alueet olivat nyt venäläisten hallussa. Tästä alkoivat massiiviset hävitystyöt, kylien hävittämiset, tuhoamiset, viljelyksiä hävitettiin. Ylipäätään ryhdyttiin sellaisiin toimenpiteisiin, joilla ihmiset pyrittiin saamaan pakenemaan paikalta, mutta myöskin tehtiin palaaminen mahdottomaksi. Yksittäisiä tserkessejä sitten pakeni vuorille, ja yksi tserkessi klaaneista tai heimoista itse asiassa jatkoi vielä seuraavalle vuosikymmenelle vastarintaa, mutta tämä loppusuora oli vain ja ainoastaan surkeaa räpistelyä. Venäjä oli saavuttanut voittonsa, ja keisarin määräyksellä armeija oli nyt toimissa, joilla oli tarkoitus pysyvästi lopettaa tämä tserkessiuhka. Kun Venäjän keisarikunnan armeija sitten aloittaa toimintansa, niin jälki on sen mukaista. Tserkesseille on annettu määräykseksi poistua alueelta ja armeijalle tehtäväksi tappaa sitten kaikki, jotka eivät näin tee. Seurannassa verilöylyssä surmataan maltillisten arvioiden mukaan 1,5 miljoonaa ihmistä, mutta onpa siellä yläpäässä sellainen ihan akateemisesti perusteltukin lukema kuin 2 miljoonaa. Puhutaan siis vastaavan mittakaavan kansanmurhasta aivan tapettujen ihmisten määrällä laskettuna kuin armenialaisten ja assyrialaisten kansanmurhat esimerkiksi. Toisaalta sitten, kun ihmisiä ajetaan massamäärin pakoon, niin tämänkin aiheuttamat tuhot ovat todella suuria, että arvioiden mukaan 1,5 miljoonaa ihmistä sitten lähtee ja pakotetaan liikkeelle, mutta näistä suuri osa ei itse asiassa koskaan pääse sitten perille, vaan näistäkin sitten korkeintaan noin puolet pääsee Ottomaanivaltakunnan Iranin alueelle sitten pakoon. Kaiken kaikkiaan Ottomaanien arkistosta selviää se, että noin 1 miljoona ihmistä Kaukasuksen alueelta sitten saapuu pakolaisina, näistä ylivoimainen enemmistö tserkessejä, mutta lähes puolet heistä sitten menehtyy kulkutauteihin, nälkään ja janoon saavuttua Ottomaanivaltakunnan alueelle.
Tserkessien historialliset alueet, niille saapuu puolestaan Venäjän imperiumin muilta alueilta väestöä. Ne tarkoituksella kolonisoidaan, koska ajatuksena on tosiaan ottaa ne alueet haltuun ja pitää huoli siitä, että tserkessit eivät enää sinne sitten palaa. Ja kulttuurin resilienssistä kuitenkin kertoo se, että tserkessit eivät tähän katastrofiin tuhoudu ja romahda, vaan tänäkin päivänä tserkessejä sitten on, mutta heistä suuri enemmistö, arviolta noin 90%, asuu sitten Turkin, Jordanian ja muiden Lähi-idän alueiden puolella ja vain pieni vähemmistö sitten Venäjän alueella. Aivan kaikkia tserkessejä sieltäkään ei hävitetä. Nämä viimeiset vastarintaa tekevät, jotka jatkavat siis kamppailua 1870-luvulle saakka, he kun sitten saavat armahduksen, niin heidän sallitaan asettua vanhan Tserkessian alueelle, koska heitä ei enää pidetä erityisenä uhkana. Ja jotkut heimot, jotka varhaisessa vaiheessa sitten liittyivät Venäjän vallan alle ja tunnustivat sen, eivätkä aiheuttaneet suurempia vaikeuksia, sitten selvisivät myös sitten vähemmällä, ja näistä sitten polveutuvat nämä Venäjällä tänäkin päivänä asuvat tserkessit. Mutta tämä oli siis poikkeuksellisen raaka kansanmurha, joka herätti huomioitakin, protesteja ja vastalauseita, mutta mitään konkretiaa ei tähän britteihin vetoamisesta kuitenkaan käytännössä seurannut. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa sitten tuttuun tapaan muutamia videolinkkejä muihin tällaisiin ei niin mieltä ylentäviin aiheisiin. Laittakaa kanava seurantaan.